suurin konna, mitä maa on koskaan päällään kantanut. Oikea piru, viivattu, koira, turkkilainen. Väärä oppinen, joka ei usko taivaaseen, ei jumalaan eikä mörköihin. Ja joka elää elämäänsä kuin oikea peto, vaikka epikuudoksen poissa sairaana paus. Mikä? Sairaana paus! Isoka sunkee korvansa kaikilta kristillisiltä nuhteilta. Tuota he tuleekin. Minä häipyn. Niin, syyskauden toisena näytelmänä alkaa nyt pyörimään Don Juan-näytelmä. Ja näytelmän Don Juanina on Timo Julkunen, ikävän sairastapauksen johdosta. Sinulle myönnettiin tämä roolihahmo. Oliko näihin saappaisiin helppo ryhtyä? No eihän. Ei voi sanoa, että oli millä tavalla helppoa ryhtyä. Tämä on niin tekstiilisesti hyvin paljon tekstiä ja pitkiä monologia ja liikunnallisesti ja muutenkin tällainen, niin siinä on niin paljon tekemistä, että sanotaan, että siinä oli hyvin paljon tekemistä siinä lähdössä ja olo oli kyllä varsin lintulautamainen, eli täysin ulkona siinä alkupäivinä, mutta kyllä sitten kun sitä yötä päivää työsti, niin se rupesi yllättäen siinä pikkuhiljaa rupesi kuitenkin uimaan ikään kuin liiveihin tämä rooli, ja jonka jälkeen sitten taas Don Juan rupesi uimaan naisliiveihin. Niin joo, näin. Joo, tarkoitin sitä, että jos aika olisi ollut pidempi, olisiko tämä rooli oikein luotu sinulle? No luotu ja luotu. Onhan tämä nyt haastava ja hyvinkin monen näyttelijän toiverooli, että kyllähän tämä aivan loistava on roolina, että sen puolesta tämä on aivan upea ja jopa tälläkin ajalla, että kyllähän se kuitenkin oli harjoitusaikaa miten paljon tahansa ja näytelmähän rupeaa kuitenkin siinä kehittymään sitten, kun saadaan yleisö saliin. Eli ei tässä millään tavalla hataralla pohjalla olla, vaikka tässä on vähän ollut tätä harjoitusaikaa, että tokihan se aina sitten olisi ollut aina kotiinpäin, jos olisi enemmän ollut, mutta usko, että tästä tulee täysin hieno ja toimiva näin tälläkin ajalla. Niin, Mensiltä lähestyy. Kuinka lyhyellä varoitusajalla Timo Julkunen tämän roolin otti vastaan? Se varoitusaika oli perjantai-ilta. Se soitettiin, että maanantaina alkaa harjoitukset, eli oli siinä viikonloppuaikaa teutaroida sitten hikipisarat otsalla sängyssä. Eli se alkoi sitten maanantaina ja nyt ollaan sitten kolmatta viikkoa tekemässä tätä näytelmää, että siinä välissä yksi toinen. 4 viikkoa on niin kuin tavallaan kulunut siitä, mutta siinä välissä sitten tehtiin tämä lasten näytelmä tehtiin, mikä vei viikon sitten siitä välistä. Eli ei tässä niin kuin suuria ole aikaa ollut, mutta kyllä kun ottaa siihen koko vuorokauden, niin kyllähän siinä sitten sen puolesta on aikaa ollut. Niin alussa sait näytelmän tekstit. Missä vaiheessa asemiharjoitukset alkoivat tässä näytelmässä? Ne alkoi sitten saman tien molemmat siinä. Että sehän siinä olikin, kun tässä on liikunta vähän erilaista kuin normaali ihmisen kävely tai näin poispäin. Niin, ja sitten on ikään kuin tämä esittäminen, kun on erilaista täysin. Niin sehän se niin kuin vaikeinen tuotti siinä, että siinä ei voinut tavallaan niin kuin kävellä esimerkiksi ihan normaalisti ja yrittää sitten replikoida taas. Et siinä joutui kiinnittämään niin moneen asiaan yhtä aikaa huomiota, että sehän se oli se kaikkein suurin vaikeus tässä alussa oli, kun ne kaikki piti saman tien ruveta omaksumaan. Että ei tässä ollut aikaa sillain, niin kuin pelkästään lukea vaan tekstiä ja sitten ruveta asemoimaan, että se tuli se koko pallo tuli suoraan sitten käteen tietenkin tässä tapauksessa, että ei siinä ollut muuta vaihtoehtoa silloin. Koska varoitusaika oli näin lyhyt, niin tietysti puhuttu ottavat oman ongelmansa tässä näytelmässä. Miten näiden laita oli tällä kertaa? No se oli tässä hyvä puoli, että Heimo Korhonen, joka tätä aluksi työsti, niin ja miltä mä sain sitten kulla-arvoisia neuvoja ennen kuin mä tulin tänne, että silloin kun mä kuulin tämän, niin mä tietenkin kävin hänen kanssa läpi tätä jo ennen ensimmäisiä harjoituksia, sai sieltä loistavia vinkkejä tätä roolia varten, eli kiitos hänelle. Mutta sitten taas me ollaan samankokoisia taas Heimon kanssa, ja tietenkin siinä oli sopivasti, että Heimo on Nurmeksesta ja minä olen Nurmeksesta, niin kriteeri oli se, että on iso kokoinen ja Nurmeksesta. Siinä ei muuta kriteeriä tässä roolissa, että puvut sopii, nämä on ihan, kaikki on ihan niiltä jäljiä, että mitä ei ole tarvinnut tehdä. Että kaikki on ihan samat kuin Heimolla oli silloin.
Entäs kun miehet ovat Turmeksesta, minkälaista palautetta muilta näyttelijöiltä on tullut? Ja miten he ovat kannustaneet sinua tähän rooliin? Se nyt on se Nurmes, nyt on yleinen vitsi täällä tietenkin, että on niin kuin Nurmeksen teatterikoulusta on kaksi tänne, eli saapunut, eli Nurmeksen teatterikouluhan tämä pompa juhlaviikot kestää kesässä yhden viikon, että se ei ole sen enempää sitten, mutta onhan se nyt tietenkin suuri noin kolaus henkilöstölle, että on sattunut samasta kyläpahaisesta kaksi tähän vielä tulemaan, että kyllä ne heljensemmässä on tietenkin, mutta kyllähän sitä kuulla saa tietenkin. Positiivisessa mielessä kyllähän tämä porukka on niin hyvä, että täällä on vitsit lentää ja juttu luistaa. Kyllä täällä, jos ei pärjää, niin on itse se vika. Kiitoksia Timo Julkunen ja erittäin paljon onnea uuteen näytelmään ja toivotetaan Heimolle pikaista paranemista. Näin tehdään. Kiitoksia ja Heimille terveisiä. Minä olen onnellisin kaikista. Minä vaihtaisin onneani koko maailman. Mitä te teette siellä Sarutten kanssa? Puhutteko hänellekin rakkaudesta? Ei, päinvastoin. Hän tahtoisi tulla vaimokseni, mutta minä sanoin, että minä olen teidän kanssa kihossa. Kuinka Maturin tahtoi teistä? Hän on mustasukkainen, hän tahtoisi vaimokseni, mutta minä sanoin, että minä tahdon ainoastaan ja vain teidän. Mitä? Charlotte? Kaikki mitä sanotte on turhaa, hän on saanut jo tuon päähänsä. Kuinka ihmeessä? Turhaan puhutte hänelle. Eikä teillä vaan. Ei ole mitään keinoa saada häntä kuulemaan järkeä. Minä luulen. Hän on itsepäinen kuin kaikki paholaiset. Minun täytyy puhua hänen kanssaan. Ja antakaa olla, hän ei ole oikein terve. Minä tahtoisin. Ja antakaa olla, hän ei ole oikein viisas. Minä haluan puhua hänen kanssaan. Minä haluaisin vähän nähdä, minkä hän sanoo. Mitä? Lyöpä vetoa, että hän sanoo minun luvanen aida hänet. Minä! Hän sanoi, että minä olen luvannut ottaa hänet vaimukseni. Charlotte, ei ole kannista mennä toisen markkinoille. Ei sovi olla mustasukkainen Mätyrin, vaikka tämä herra puhukin minun kanssa. Minut herra ensimmäiseksi näki. No minut hän näki toiseksi. Ja minut hän on luvannut naita. Mitä minä sanon? Voi nöyrin valvejanne. Minut hän naita. Eikä teitä. Enkös minä arvannut? Mitä turjaa minut, vaan se on varma. Te pidätte minua pilkkananne. Minä se olen vielä kerran. No siinähän on itse sanomassa, enkä olekin oikea. No siinähän on oikaisemassa, jolle puhut totta. Herra, onko totta, että te olette luvannut olla hänet? Te pilkkaatte minua. Herra, onko totta, että olette luvannut olla hänen miehensä? Kuinka voitte edes ajatella sellaista? Nyt näette, kumpaa hän tukee. Ja antakaa hänen olla. Siinä näette, kuinka hän vakuuttaa. Ei kun täytyy tietää totuus. Tähän asiaan pitää tulla päätös. Niin juuri, Mäturin. Minä haluan, että herra itse näyttää teille, kuinka ymmärtämätön te olette. Niin juuri, Charlotte. Minä haluan, että herra itse näyttää teille pitkäpäätä. Voi kyllä hän näyttääkin. Voi herra, sovittakaa meitä. Sovittakaa meidät jo, herra. Minä sovitan teitä molempia oikein mielelläni. Miksi te epäilette sitä, pidänkö minä sanani? Kun menen naimisiin, niin saatte nähdä, kummalla on sydämen. Jumaloin teitä. Olen kokonaan teidän. Kuin myös teidän. Minä tulen. Minä tulen. Minä tulen. Minä tulen. Tässä Don Juan -näytelmästä Sari Niinikoski. Millaisessa roolissa sinä olet Don Juan -näytelmässä? No mulla on itse asiassa kaksi roolia, että toinen on tämmöinen maalaisylhäistöä oleva nainen, Maturin, joka ei ole järin ehkä älykäs, mutta on hyvin hyvin rakastunut Don Juaniin. Ja toinen on sitten taas myös erittäin tyhmästä veljesparista toinen, Don Carlos, jossa esitän sitten veljestä, joka on hyvin väkivaltainen ja kova poika miekkailemaan. Just. Millainen nämä roolihenkilöt sitten ovat? Itse asiassa mä vastasin lähes melkein tuohon kysymykseen äsken, mutta on se sillä lailla hauska, että toinen on niinku nainen ja toinen mies, että ne on jo sinällään ääripäitä toisistaan. Ja sitten tietysti se vaikuttaa liikkumiseen ja äänen käyttöön ja siihen, miten sitä roolia rakentaa. Oliko näihin roolihenkilöihin samastuminen helppoa? No, jos mä nyt sanon, että oli tosi helppo samaistua tyhmiin henkilöihin, niin ehkä en vastaa niin, mutta joo, tässä on tässä näytelmässä semmoinen, se tapa, millä tätä tehdään, niin se on ihan omaa luokkaansa, että pitää harjoitella, just niin kuin toi Timokin sanoi, pitää harjoitella tietynlainen liikkuminen, ja tämä on vähän niin kuin tanssi- tai koreograafista touhua, niin siinä on oma hommansa, mutta sitten kun sen saa hanskaan, niin ei se sitten enää tunnu vaikealta. Toki mulla on tosi pienet nämä molemmat roolit, että
että sekin tekee, että tuossahan on Timolla niin iso homma jo niin kuin tekstimäärällisesti, että täytyy nostaa hattu, että se on hyvin selvinnyt tähän asti ja hoitaa varmasti esitykset todella kunnialla loppuun. Oletko nähnyt Don Juan -näytelmää jossain muussa teatterissa? No en ole nähnyt, että Helsingissähän se varmasti pyöri viime kaudella ja olen lukenut kyllä juttuja, mutta en ole nähnyt muualla. Mitä projekteja Sari Niinikoski teatterin osalta on ensi keväällä tiedossa? Tämä on aina tämä kiva kysymys, kun sitten multa tulee sellainen pitkä luettelo. Eli nyt jos lähdetään heti tästä alkupäästä, että kun tässä on ensi ilta nyt lauantaina, niin sitten mulla on 6. päivä lokakuuta Raisiossa Paljon melua tyhjästä, joka on Raision teatterin tämmöinen juhlanäytelmä. Sitä on nyt työstetty samaan aikaan, että mä oon periaatteessa virkavapaalla nyt täältä meidän talosta, mutta me on silti on ollut harjoituksessa sitten välillä. Ja sitten tässä kaudella tulee tietysti Avoimet ovet, jossa mulla on rooli, joku musikaali joulun aikaan. Ja keväällä katsotaan, että jos pääsis taas ohjaamaan sitten tänne meidänkin taloon. Ja sen lisäksi on tietysti sitten Häplänperän valittajat, jolloin on keikkoja vaikka kuinka paljon. Ja tuleeko nyt... sitten ylioppilasteatteri Ronja Ryöverin tytärtä aletaan harjoittelee keväällä ja siitä on sitten kesällä ensi ilta. Kiitos Sari Niinikoski tästä. Ja hyvää jatkoa. Samoin sulle. Ello! Isänne on täällä! Ettekö häpeä, kun niin huonosti ansaitsette syntyperänne? Tietäkää, että huonosti elävä aatelismies on luonnon hirviö. Että hyve on aateluuden ensimmäinen peruste. Ja että antaisin enemmän arvoa murtovarkaan pojalle, joka on kunniallinen mies, kuin kuninkaan pojalle, joka elää teidän laillanne. Minä tulen tapaamaan teitä 4 tunnin kuluttua. Minuahan ainakin rakastaa. Ja minun kanssani hän menee naimisiin. Joo, kiitos. Kaikki muutkin näyttelijät vois tulla tähän esille, niin näkis minkä näköistä vaatekirjoa. Tässä tulee pari muuta roolia. Eli Ritva tekee Donna Elviran, ainut nainen, jolla Don Juanilla on todellisia varten otettavia tunteita. Ja Matti täräyttää 3 roolia tässä, jos sitä riepotellaan erilaisissa asuissa. Tässä on vauhtia muidenkin kuin naisten kohdalla Don Juanin taholta. Ja Don Juan -näytelmän ohjaaja Jukka Mäkinen, mikä sai sinut tulemaan Raumalle? Tapasin Heikki Paavilaisen ja tuli keskusteltua näytelmistä ja mä teen televisiotyötä pääasiassa ja oli ilmeisesti mielenkiintoinen, että olisi kiva taas vääntää 2 vuoden tauon jälkeen ja Heikki sanoi, tulisitko Raumalle? Sanoin, että tuun. Minkälainen näytelmä on Don Juan? No se kertoo tämän huikentelijan, tämän naisten naurattajan viimeisistä hetkistä naismaailmassa suhteessa isäänsä ja suhteessa taivaaseen. Ja sitä varoitellaan palvelijan toimesta, että taivaan vihaa kannattaa pelätä. Ja sitä on syytä pelätä. Kävikö roolimiehityksen valinta helposti? Mä kävin katsoa täällä 2 näytelmää. Se oli alun perin, se runko meni helposti, mutta kyllä siinä sitten joutui pähkimään. Ja sitten ne ratkaisut, mitä me tein, ne tuntui, että tällä porukalla ne osui niin kuin kohdalleen. Näinkin pieni porukka, niin ei ollut silti vaikeuksia. No, oliko vaikea ohjata Don Juania ja oliko paljon ongelmia? Tästä tuli kyllä ongelmia sen yhden sairastapauksen vuoksi. Musta tuntuu, että se ohjaaminen ei ole niin kuin vaikeaa, että se on mielenkiintoista. Toivois monta kertaa, että kun tulee ideolta enemmän ja näyttelijöiltä saa vastakaikua, niin tulisi vielä vähän enemmän aikaa harjoitella ja saada vielä lisää niin kuin detaljeja sinne, mistä näkyy sellainen huoliteltu, että siinä on katsojille myös tällainen näytelmä, se pitää olla näyttävä. Se suurin vaikeus on saada se tekstin merkitys, mielenkiinto, komiikka ja se näyttävyys siihen, että se on katsojaystävällinen. Kenelle suosittelisit tätä näytelmää? Sanon, että ihmisille, jotka alkaa aikuistua ja on jo aikuistuneet,
Ja varsinkin niille, jotka viettää huikentelevaista elämää, niin suosittelen, että tässä on opetuksen poikasta ilmassa. Olemme kuulleet huhua, että olet ollut TV2:lla töissä. Pitääkö paikkansa? No, olen viimeiset 11 vuotta ollut siellä. Mä alun perin dramaturgiksi valmistun teatterikorkeakoulusta. Menin dramaturgiksi TV2:lla 4 kuukauden päästä töihin tultua aloin ohjaamaan. Millaiset ovat ohjaaja Jukka Mäkisen suunnitelmat tästä eteenpäin? 2 viikon päästä ensi-illasta alkaa seuraavan 16-sarjan kuvaukset, ja jonka käsiksi on rustannut kuvauskuntoon sitten öisin. Ei tässä varsinaista työn puutetta ole päässyt potemaan. Ei Raumalla ole mitään muita näytelmiä tiedossa? No ei ole tässä. Katsotaan nyt, että miten tämä menee. Tuleeko, niin kuin Timo Julkunen sanoi, kolahtaako tämä katsojiin, yleisöön, vai kolahtaako tämä omaan koipeen. Toivotaan, että tätä ei pääse tapahtumaan. Okei, kiitos haastattelusta. Päivää. Kuulkaa, isäntäni Don Juan on suurin konnu, mitä maa on koskaan päällään kantanut. Oikein